Kartion. Kilpaa Pertti. Ja perheenjäsenelle pitäisi saada auto. 2 virjettä. En ole perheenjäsen, enkä etsi autoa, vaan ihan kunnollista menopeliä. No eipäs nyt hermostuta. Mennään tuonne peremmälle, niin eiköhän sieltä löydy semmonen menopeli. Siinä. Satku ajettu, huoltokirja hyvällä käsialalla kirjoitettu. 2 renkaat. Miltäs miestä näyttää? Onko tämä kulkuneuvo parasta, mitä tästä hallista löytyy? No, älä nyt. Leikistä suutu. Japsiko se pitäisi olla? Jätämme ruotsalaiset arvopelit rauhaan. Nehän ei tunnetusti liikaana. Nuoren miehen pitää jättää mustaa rantua jälkeensä. Sehän on selvä. Miten olisi tämä tässä? Ei tarvitse vähän öljyä vaihtaa. Lepposta kyytiä. Ei kiiku, ei keiku. Mitäs sanoo mies? Näyttää asialliselta pelit, että on ilmeisesti ollut hyvässä perheessä. Kyllä. Perra sulle mä laitan sen 4 rahalla, kun et kylillä huutelee. Ja talvikiikot päällä. 40 000. Se on iso summa rahaa, sillä saa uuden ladan. Joo, tai 10 käytettyä, mutta nythän ollaan ostamassa autoa. Joo, mutta ei millä rahalla hyvänsä. Hei, se on sulle jo tiputettu. Jos lähde alemmas, voi mennä lisukkeet leivän päältä ja vaimoa paana. Hei, tämmönen ei tulekaan joka kesoililla vastaan ja takapenkille mahtuu isompikin Pirjo poikittain. Olisiko tuo kuitenkin vähän liian iso mulle? Ei johtajalla olisi jotain pienempää, jossa olisi kuitenkin isompi pattu. Hei, nyt kysyt oikeasta osoitteesta. Serri, japanilaisen osaamisen kukkana, kirsikka. 1,5 moottorilla ehtii. No joo, vähän se lullahtelee, mutta muuta et kyllä löydä. Onko tästä huoltokirja? No ei joo, oli muutos hävinnyt, mutta jos se huoltokirjasta on kiinni, niin mä katon sen hinnassa. Sulle 14. Tai niin, no jos panen noista joususta ja iskareista vielä tonni. Se on taas ollut kirsikas siinä kunnossa, että siitä kännipäissään joku voisi 10 maksaa, mutta minä. Annat sä seisoo 2 talvea hangessa, niin sitä saa joku hyvät varaosat joka misluokka. Haista sinä, Pertti, pitkä vittu! Pyydän anteeksi, karkeasti sanottu. Pienimmän vatsatauti valvottaa. Jos katsottais vielä tuolta peremmältä. Jos annettais olla. Katsotaan sitten joskus, jos jotain olisi tullut. Hei, nyt mä näytän sulle jotain, josta vain taivaan enkelit näkevät unta. Tämän jälkeen mä luulen, että me päästään piirtelemään papereita. Hinta on 22 000, kun näyttää kiinnostavan sinua. Älä sinuttele. Okei, sori. Tai siis anteeksi, teitä miellyttää tämä kulkuneuvo. Kyllä, mutta meillä on koulussa ollut ihan eri matematiikan oppikirja. No hintani on ehdotus, te voitte tarjota. 22 000 markkaa on paljon rahaa tästä, mä tarjoan 15. Siinä on täydellinen huoltokirja. Huoltokirjallako tässä ajella? No se lisää jälleenmyyntiarvoa. 15. 16. Se on mukava lukea asiallisesti kirjoitettua huoltokirjaa pimeänä syysiltoina. 15, kun mulla ei tuota lukupäätäkään. 15 olkoon menneeksi, tästä et sitten huutele. Niin. Tässä on nämä. Tässä on tämä huoltokirja. Ja onnea. Olen varma, että tätä et kadu. Alkaa yleisellä paikoilla.
saa sinutella! Ei saa sinutella! Ei saa sinutella! Ei saa sinutella! Anteeksi, univelkaa. Nuorimman korvatulehdus tuota valvottaa. Niin, päivä. Ei mitään. Niin sulla oli... Anteeksi. Teillä oli jonkinlainen kulkuneuvo mielessä. Teillä on tuolla ulkona Alfa Romeo. Juu. Paljonko tämä maksaa? 60. 6 rahaa maksaa hän. 170 000 markan auto. Niin laskee italialaisen kaunottaren hinta kylmässä Pohjolassa. Hinta on tietysti elävä. Nyt on kyseessä erikoistapaus. Pääasia, että hän saa huolenpitoa ja arvostusta. Niin moni Alfa on aikojen saatossa joutunut vääriin käsiin, ymmärtämättömyyden ilmapiiriin. Muistan erään tapauksen. 42. Niin elävä se hinta ei ole. Mihinkä se pysähtyy? 52. Eipä se paljon hinta elänyt. No niin kuin sanoin, pääasia, että hän pääsee hyvään perheeseen. Teille voidaan antaa hinnalla jotain viitsi lappuun kirjoittaa. 46. 45 ja se on sovittu. Tässä on käsiraha ja loput maksan sitten, kun saan ennakkoa. 45. No, olkoon. Ennakkoa. Kirjasta. Siis päiväkirjoista. Oletteko te kirjailija? Kyllä. Pidätte auton täällä siihen asti, kunnes saan hommattua rahat. Vai kirjailija? Sillä lailla. Itse en ole kyllä kynämiehiä. Oli kyllä lukenut. Kaikki päätalot. Päätalo on Suomen paras kirjailija. Teidän kuvan ei ole näkynyt lehdissä. Luen yleensä parturissa. Ei ole tuttu naama. Tehdään 2 asiaa selväksi. 1. En ole tullut tänne puhumaan henkilökohtaisista asioistani, vaan tekemään autokauppoja. Jokaisella pitää joku ammatti olla. 2. Pidätte auton täällä siihen asti, kunnes saan hommattua rahat. Onko tämä nyt selvä? On. Saanko kuitenkin kysyä, mitä te olette kirjoittanut? Voisin käydä kirjastossa. Nimeni tulette tuntemaan. Ja tuotantoni myös.